Me vaan. Kyllä on sulilla laulut. Voi herranjumala. Joo, täällä on ukkaa kuin api. On. Oottako työ kaikki kokkijat? Joo, ja täällähän on vielä rankkiakin vaikka millä mitä. Kukas täällä on niinku tätä keittänyt? Mittiä tää ruppee keittelemään, kun se on jo valmista muuten niin. Niin se on vähän semmoinen. No mitäs siinä turhaa viisastellaan? Lyö siihen nuotion viereen. Käretään siihen. Että työ niinku ootte löytäneet vaan tämän tehtaan tästä. Kukas omistajaksi rupisi? Tässä se kummamme omistajia täällä. Vai ei? Ainakin nähän tässä tuli Työhän vasta täällä niin ootte ollut, kyllä me nähtiin kun työ tulitte, mutta varmaan samanlainen ootte tässä omistaja kuin nämä toisetkin. No en minä tiedä Tarvitse oikein noista ollenkaan ruveta omistussuhteista. Mitä salalee joutavat? Niin. Minä tässä tästä Puhutaan asioita termospullosta. vaan. Vai termospullossa? Mitäs siellä termospullossa? No sitä sopii Teillä on. haistaa kahvia, siinä on. Voi perkele. No mitä? No joo, se on kahvia. Tässä autokiroilla sitä on pojat joskus sitä huonoa tuuriakin. Pilliä me ei säretä, ne viiää kotiin. Ja tämä on sitä etupäätä sitten. Kirkasta näkyy olevan. Joo, kyllä. Te olette kaikki niinku ollut tässä nyt keittohommissa. Onko tää muualla vielä kuin noissa pullossa? Perkele muulla vielä. Täytyyhän sitä jossakin muuallakin olla vielä. Tuossa kaikki on. Joo, täällä näkyy olevan. Te aika lailla vahvan tuntusta on. Se voisi ottaa vaikka tuleekin. Joo, kyllä. Ollaan silmäritystä. Opastaa sitä varoa. Ammattimiehen. Ota silmiin. Tuttuja miehiä ne. Kyllä. Onko täällä kirvestä? Tämä myö vaikka No joo. Täällä on säreet. Älä nyt teräpuolella lyö. Tarvitaanhan myö kirvestä karsimissa. tää vähän lisää ilmareikiä. No, kiinni lyö tuohon vielä yksi reikä, niin kyllä ei siitä saa enää tekemälläkään. Sitten saa olla minkälainen ammattimies. Saa aina mennä siihen vielä. No niin, nythän se on tämäkin operaatio niinku selvä. Teidät toisethan minä tunnenkin. Mikäs teidän nimi on? On kokki. Kokki, no kyllähän minä sen näen, että kokki te ootte, mutta mikäs teidän nimi on? Sulo kokki ja Kongin kankaalta. No te tulette myöskin, te olette nyt kaikki tämän nimiä ei kannata ottaa tässä ylös, niin huomenna kello 12 olette poliisiasemalla kuulustelua varten. Parraisen työaika. No ei se auta, keskellä päivää te olette tänne tulleet keittämäänkin. Kun on aikaa valmistaa, niin tulkaa sitten hoitelemaan ne loputkin. Kylvetään sauna, kun on lämmitetty. Kuule niin. No joo, pojat. Kuka saatana sai taas ilmiantokakki. Vai niin? Niin, no tietysti. Ja sitä vittä ja vastaan kanssa se on kylvettävä. Eikä muuten. Kato perkele. On pojattut, niin no pitää tuo arvata. Pitää tuo arvata, että sinä panit jotain omaan piiloon. Tehdään aina ihan viimeistä viien meiltä. Otahan vaan pienet. On se hyvä patko ammattimies poru. No niinhän se on se käänne joka homma. Taas tuo lasi sinua vastaan, mutta eihän tuolla teidän väliä ole. Näissä hommissa. Otapas pienet. No perkele koko. Se on kovaa. Ei kukaan sisuus ole niinkään kovaa kuin ne kuoret. Ottakohan vaan vähän.
Miten sä arvoisit? Panitko sä jäähtymään? Minä pistin jäähtymään vähän, mutta minä en tiedä, onko niitä jäähtynä liikaa sitten toisia. Ei. Paratahan sinäkin sitä. No niin, otetaan vaan pienet. On niin pien tuo pullon suu, että ei saa isoa otettua, niin pitää tuon Eiköhän lähdetä katsomaan sitä mittamiestä. Viemään kuormat rantaan. Pidetään enää paljon huvia tänään ainakaan. Ei. Hei Suli, Joo. kai sulle jotain vielä jäi. Kyllä, täällä kassin pohjalla sen verran, että pärjätään ainakin alamäkkeen. Sitten lähdetään. Joo, niin joo. Vain kohtalo. Joo, no mikäs siinä, kyllähän se tolloo, sanoi Esa Pakarinen, se tolloo heti. Minä otan pienet, se tolloo sitten sen jälkeen. Joo, että taistoihin tiemme kun toi, missä vuotien laulut ne soi. Emme tienneet, kun lähetti sellainen, kuka joskus palata voi. Elämä tää juoksu autoissa on. Se oli määrätty vain kohtaloon. Silloin